Joo, no kolmonen tullut. Meille tuli ilmoitus, että SPR on teltata olisi kuljetus poliisilaitokselle ja lähdettiin sitten hakemaan tätä ukkoa kyytti. Jossain oli vissiin joku halukas meidän kyytti. Joo, hyvin oli päättynyt tuossa ja se oli jo yhden kerran täällä. Mies oli juonut itsensä oikein sumaksi ja oli tullut kerran jo aikaisemmin sinne SPR:n teltalle. Mutta oli sen verran päihtynyt, ettei ymmärtänyt mistään mitään. Ja Koko rahalla. Mennään koko rahalla. Jos tuntuu, että rahaa on, niin anna mennä vaan. Yleensä tiedä. Ja miksi? No kun sinä olet vissiin vähän niin kuin häiriöksi. Ei tehdä ne toi. No niin, niin kuin niin päässäs potkottelet tuolla. Mihin tämä on maailman mässä? Erikoinen sinällä. Tullaan selviämisasemalla ja poistetaan sieltä, että yrittää tulla selviämään ja aina lentää peilalle sitten lopulta vihin. Päihtymyksen takia. Niin. Aika raaka peli. Sitten joutuu putkaan. Olet aivan liian päihtynyt selviämättä. Niin. Vihin putkaan.